Meet molemmat tossa. Joo, no niin. Sitten vaan lähtee siitä. Lähtee syömään vittu. Ei saatana. Mä vaan tän kuitenkin jo valmiiksi. No onko todistanut? Se ei tuu heti. Muista, se ei tuu heti. Mm. Onko? Laita tuuletin päälle. Onko tolista? No onko? No ei vielä kauhean. Okei, on tää. No se nousee koko ajan. Sillä pikkuhiljaa. Joo. Opeeta. Laula mulle. Sattuu kieleen tää syöminen. Eikö satukin kieleen se? Itse asiassa mulla ei satu kieleen. Siis toki niinku tuntuu, että polttaa. Niin. Mutta se niinku nousee pikkuhiljaa. Nyt kun ei syö. Ei saatana! Vittu, mä syön nää vittu loppuun. On se vittu. Tois mitä tuo näyttää niin vaivalloiselta. Kato mun kättä vittu. Kasse. Kato mun kättä. Se tärisee aina. Mm. Eikö tunnukin? No miksei nää lopu, saatana? Okei. Siis tää ei oo niinku tulista, mutta jonkun takia mun keho tökkii. Ai vittu. Ai vittu. Sattuu. No mihin? Suuhun. No vois. Mä en syö kaikki. Joo. Vittu. Kumpi on syönyt enemmän? Minä. Vittu. Älä oksenna. Ei, kun mä tulee... Vittu. Hikoiluttaako? Vähän se joo. Tuossa sulle. Mulla lähti se pahin poltto jo ohi. Paheneeko sulla vaan? Sä et
vittu syö. Ota mut kiinni. Turpoo huulet tuntuu sille aina. Vittu. Ei, Etkö pysty? ei kun mä vaan haluan. Ai vittu mun huulet. Vittu. Aha! Vittu! Ei saatana. Ei se on noin paha. Ei mut vittu. Tulli sattuu. Ei vittu. Vittu. Vittu! Saatana. Tuntuu kun huulet taas niinku auki. Eikö tunnu? Joo. Ei sitä paperia. Oh. Älä tapata ittees. Ei enää. Sä vähän näytät sille. No minä en oo sentään ihan punainen. Vittu, mulla tulee varmaan kunnon potoksi huulet. Häh? Mulla tulee varmaan kunnon potoksi huulet tästä. Vittu. Nyt alkaa polttaa vähän mahassa. Ottanut koko ajan. Mulla ei. Vittu kun se jää tänne. Ota se ämpäri Ei kun valmiin. se jää mulle tänne. Mulla rupeaa polttaa kurkku. Huhhuh. Sattuuko se vielä suuhun? Mulla ei satu enää paljon yhtään. No ei mullakaan niinku enää yhtä paljon, mutta kyllä se tuntuu. What the fuck nää oikeesti nää nuut? Ei vittu. Menitkö te ette syö kaikkia? Häh? Syöt sä kaikki? Paljon sulla on? Ei paljon enää. Vittu kun tuo tuntuu, että toi ei lopu. Niin tuntuu. Hikoiluttaako? Vähän ainakin. Mutta ei tää lähellekään niin paha kuin mä luulin. Mutta jos nää on kerran tulisempia kuin ne toiset. Ei näillä ole kauheita eroa. Syöt sä loput? Sä äsken sanoit. Saatana! Ei vittu kun huulet tuntuu, että ne olisi niinku haava täynnä, eikö tunnukin? Tiedätkö, suu menee vähän tunnottomaksi. Huomaatko? Ei. Kyllä sä vielä tunnet jotain. Näetkö se kun mun silmäkulma kostuu? Joo. Eli nää on tosiaan niitä Daebak. Kato. Daebak Ghost Pepper. Ei nää kyllä hyviä oo. No siitä mä just kun nää ei maistu hyvälle. Maistuu ihan perseelle. Siis mulla ei toi tulinen, mutta kun tää maku tässä niinku ei, se ei niinku oo hyvä. No itse sanoa, että mä syön nää loppuun. Mulla on enää ton verran.
Meikä voitti. Tyhjä. Voitit. Voitin, mä söin ne ensin. Siis mun näkää on tulista. Tahtuuko nenää? Ei kun se tulee ulos. Joo. Sitten vielä 5 minuuttia jälkipolttoa otetaan, sitten voittaa maito. Ei ole valuu. Pistä tohon, molemmat tehtiin. Kauan tässä on mennyt? 10 minuutissa syötiin ne suunnilleen. Mä laitan timeri. Ei kun tossa näkyy se 11 minuuttia. Oh. Eli vielä 4 minuuttia. Näytä käsiä. Näytä käsiä. No. Eipä tarvitse tehdä enää toista kertaa. Joo, ensi kerran mä syön ihan normi mun nuudeleita. Siis ei ne ollut lähellekään niin pahoja kuin mä luulin. Tai kun mä en oikein osaa sanoa. Mutta on nää kyllä hyvästä kaukana. No oo. Mä ootan, että joku muu tulee syömään, mä pääsen kattoo. Paljon siinä siinä? 13 minuuttia. Ei vittu! Haluatko maitoa? No joo! Mut jos ootte yhtään syönyt tulista, niin... Tai niinku siis niin, no en mä tiedä. Mulla tuntuu olevan toleranssit vähän korkeammalla kuin useimmilla, mutta niinku... No en mä ei tiedä. tänne mikään mahdottomuus oo. No en mä tiedä, onks mullakaan kyllä kovin korkealla tää toleranssi ja mä silti pystyy syömään nuo. Niin. Mutta huulet menee semmoiseksi tunnottomaksi, semmoiseksi vittu... En tiedä. Nyt ei oikeastaan polta enää suussa yhtään. Ihan pikkuisen semmonen peruspoltto, mutta... Paljon siinä timerissa on? 13.56. Polttaako suussa vielä? Huulissa. Mutta ei tää kyllä kauhean pitkään polta. Siis mun räkä on tulista. No maistelit sä sitä? No ei, kun se tulee tähän nää. No kyllähän tuo vielä näyttää vähän polttava. No ei se nyt kokonaan pois ole lähtenyt. No sit vielä tottakaa po. Ota sinä timerissa nyt. 5, 3, 5, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9, 15. Ole hyvä vaan.
En mä tiedä. Ei tää mun mielestä niin, ei tää paha oo. Kyllä se alku, sit kun pitää taukoa vähän aikaa, että... Taukoa vähän siitä. Haetko sen nuudelipaketin, niin mä voin näyttää tossa videossa sitä. Se on siellä... Näet sä mihin mä laitoin? Siellä kulmakaappi. Kato, tässä on. Siellä ylhäällä. Eli kyseessä on nää Daebak Ghost Pepper. Spicy Chicken Flavor. Joo. Tässä on niinku... Ei, mutta kyllä mä vähän yllätyin, että ei nää niinku ollut niin paha. Mä yllätyin. Mutta kyllä mä kärsin kuitenkin. En vielä vittu vielä mihin. Joo. Eiköhän tullut tässä ja sitten jos niin. Kyllä. Palailemme siinä.